tulla rauhanlehmän kanssa. Just. Pilkakaa Hei, sepä siis on, että ei kukaan pilkkaa sua. Eiks me olla nyt ihan hyvä porukka, hei? Mä en silti tykkää siitä, että mun selän takana puhutaan. Enkä salaisuuksista. Mä en ainakaan sut salaile yhtään mitään. Enkä mä nyt usko, että kukaan muukaan. Niin, mitä salaisuuksia meillä nyt olisi? Tylsillä ihmisillä. Eli ainoa, jolla tässä on niin kuin joku ongelma, on niin kuin minä. Sä nyt välillä vaan otat tämän perheenpään roolin vähän liian raskaasti. Saa keventää. Niinpä. Kaikki on ihan hyvin. Eli ei salaisuuksia, ei ongelmia. Se on just näin. Okei. Okay. No. Hyvä sitten.